Tämän viikon podcastin vieraana on varsin kuuluva hahmo, sanotaanko näin, kuuluva herrasmies, nimittäin jotkut sanoo myöskin snowcrossin ääneksi ja yhdyn tähän puhujaan ihan selkeästi, eli Jarkko Ylläsjärvi, kuuluttaja. Tervetuloa. Hyvää iltaa ja mukava vihdoin ja viimein päästä ja kerätä tännekin käymään. Hyvää iltaa, guafton. Joo, meillä on ollut pikkuinen säätö, kun sulla on vähän muutakin hommaa vissiin kuin pelkästään kuuluttamista, niin meillä on ajan kanssa ollut vähän säätöä. Joo, siinä on ollut nyt kiiretalvi, mikä on sitten näkynyt myös vähän kuuluttamisen kanssa aikatauluttamisessa, että on vähän vähemmän kerännyt kisoja käymään. Täällä on tunturissa ollut aika semmoinen täys tohina päällä, niin on oltu tehokkaasti hashtag Pirssin ratissa ja hashtag kotitörmän juuressa. Niin sanottu tämän pääleivän äärellä. Mutta eikö se ollut niin, että tulit tähänkin nyt suoraan siis taksin ratista? Joo, kyllä. Eli olin tuossa kotipihassa muutaman minuutin yli 7 ja sitten me 20 minuuttia taistelin tuon appin kanssa ja technical difficulties ja sen jälkeen sitten päästiin asian ytimeen, mutta suoraan Pirssin ratista. Se on tullut monessa podcastissa vieraana ja niin kuin ylipäätään kertonut sen, miten susta on tullut kuuluttaja tai miten se on lähtenyt. Se on kuitenkin tullut niin kuin, käytännössä kelkkailun parista, mutta lyhyesti historia. Miten tuli Jarkko Ylläsjärvestä kuuluttaja? Ainahan meillä on ollut sillä lailla niin puheukkoja sillä lailla, että on ollut ihan lapsesta asti niin koulussa. Meillä on ollut luokkaretkirahaa kerätty ala-asteella teatterilla. Ollaan esiinnytty legendaarinen Junkan Jänkän teatteri. Niitä esitettiin turisteille näytelmiä ja lauluja ja kerättiin luokkaretkirahaa ja siitä sitten tavallaan se esiintymiskokemus on sitten tullut ja kaikenlaisia, mitä nyt on ollut sitten kissaristiäisiä, niin minut on sitten laitettu aina puhemieheksi. Ja nopeasti pähkinänkuoressa 2013 Hariniva Muonio Arctic Big Air, sinne pojatettiin kuuluttajaa ja muistelin sitten, että minä olen muuttanut takaisin Oulusta taas Ylläkselle, että me voisin olla siihen sopeva kaveri ja kävin siellä sitten kelkkahyppyjä vähän fiilistelemässä ja siellä oli Stian Pedersen oli kelkalla vetämässä backflippiä ja sitten oli Ruottin poikia Rough Ridersin jengiä, sitten oli Stig Frösetti, oli muistaakseni tuolla motocrossipyörällä ja niitä sitten fiilisteltiin ja huuettiin siinä ja kun keikka oli ohi ja niin kuin kinkerit alkamassa makkeimmillaan, niin Kittilän moottorikerhon porukka tuli kysymään, että huomenna olisi levillä snowcross-kisat ja heiltä puuttuu kuuluttajat, tulisiko sinne ja muistelin, että olisiko se ollut jopa SM-finaali, mutta oli mikä oli. Me sitten kokeillaan. Ja siitä sitten oikeastaan lähti kisa kerrallaan ja siitä sitten luontava siirtyminen. Sitten kun kesä tuli vastaan, se oli kevätkisat, niin sitten vähän vesirossia siihen ja sen jälkeen on sitten repertuari kasvanut. Kelkkailun ympärillä ollaan vahvasti aina, eli se snowcrossi, watercrossi, jonkun verran sprinttiä, enskaa, kiiharia, hyppynäytöksiä, mutta sitten sen ympärille kaikkea mitä on, niin kelkkamessuja on tehty pitkän erämessuja, sitten on tehty ihan laajasta laittaa niin pilkkikisat tietenkin Kilpisjärvellä, hiihtokisoja, messuja, äänimainoksia, Red Bullin 400, ihan siis laajasta laittaa ja ensi kesänä mennään tässä Jyväskylän ralleihin Teiskosen vippiä muun muassa huuattahman, niin kaikkea tämmöistä mukavaa rallia, motocrossia, driftingiä, ihan siis laajasta laittaa. Kaikenlaista mukavaa. Siis noista lajeista kun kuuntelee, niin siellä on 2 semmoista, mitkä niinku yhdistää sun ensimmäinen snowcrossikeikka levillä ja myöskin driftingin keikka, koska sulla ei ole mitään kärryä, mitä se lähdet tekemään molemmissa. Kyllä. Siellä mentiin niin sanotusti syvään päättyyn, ei pelätty astua mukavuusalueen ulkopuolelle. Snowcross-kisoja. Minä muistelen, että oltaisiko joskus kelkkakunkkua käyty levillä katsomassa, missä Forselin Tomppa oli hiku. On hiku vieläkin, mutta sieltä niin ehkä muistikuvia, vaikka kelkkailtu on, niin kisoja ei nyt silti ole pahemmin tullut katseltua. Niin ne ekat varsinaiset snowcross-kisat katsottiin sitten mikrofonin takkaa. Ja driftinkin melkein sama homma. Yksi erittäin
viihdyttävä ja sumuinen Kuopion kisa oli takana yleisön puolelta reilun 10 vuoden takaa, ja seuraava kisa sitten katsottiin mikrofonin takaa. Että ei ole tyhjää jännitetty lähteä kokeilemaan. Ei ole turhaan lähdetty jännittää, koska siis niin kun se driftingissäkin meitä yhdistää myöskin niin kuuluttamisen ja selostamisen osalta se, että mä oon taas vuorostani enemmän niin tullut sitä driftingistä kelkkailun pariin, ja sitten se on, niin sulla se on kääntynyt toisinpäin käytännössä, niin siinä nyt jonkun verran tarvii olla sellaista pientä niin kuin tietoa, että siinä mennään muutakin kuin pelkästään kumipalaa ja mennään kylkiellä niin kuin sama snowcrossissa, että jotain pitäisi ehkä tietää, mitä tehdään. Miten sä handlasit noin molemmat? No siis se Levin keikka silloin, niin sehän meni ihan niin kuin fiilistellessä, että siihen mennessä niin pitkään oli ollut kisoissa se tilanne, että siellä joko ei ole ollut kuuluttajia tai sitten siellä on joku paikallisen kerhon tyyppi pakotettu luettelemaan nimiä ja tuloksia. No sitten kun meikäläinen tulee siihen vähän fiilistelemään, että no helketti piilajanakin vettää tuolla takasorvalla vaan hirveitä ilmoja. No sehän oli heti sitten yleisölle, että no mikä homma tämä on, että kaveri kuulostaa ihan siltä niin kuin se oli ensimmäisissä snowcross-kisoissa, no niinhän se olikin. Mutta sitten driftingin puolella, missä mennään sitten taas, puhutaan niin tuloslaji ja sitten tyylilaji, niin mennään pisteytyksen puolelle, tekniseen pisteytykseen tuommoisen, niin siellähän on sitten ehdottoman hyvä olla sitten ammattilainen kaverina. Tolppasen Timo siellä veti meikäläisen aisaparina siinä, ja Tolppanenhan on rautainen ja se hoisi homman kyllä erittäin hyvin. Ja minä keskityin enemmän sitten siihen hölpöttelyyn, ja Tolppanen hoisi sitten sen niin sanotusti sen ammattipuoleen siinä, että se oli ihan hauska, ja siellä oli tässä silloin, niin oli myös Marteliuksen Markuksen tavallaan niin debyytti drifting mediapuolelta, että Markus oli meillä sitten taas haastattelijana siellä, että meillä oli semmoinen kohtuu kova kolmikko siinä, jokainen oli vähän niin kuin ekaa kertaa, ja Jyrki hoisi live-striimiä siinä, ja se oli hauska setti. Ja on ollut puheessa, että otetaan uusiksikin, mutta nämä kesäviikonloput, niin kuin tiedät, niin määrä on vähäinen, kaikki on aina päällekkäin. Mulla kesällä se vesirossi se vain on ehdottomasti se ykkönen, että nyt tänä kesänä tulee ensimmäistä kertaa niin päällekkäisyys, tuo Teiskosen vippi, sieltä aukesi mahdollisuus päästä sinne, niin se oli semmoinen kortti, että se on pakko käydä katsomassa, että se on niin legendaarinen setti, että sinne kun pyydetään, niin lakki päästä sitten mennään. Että. No kyllä se on nimenomaan ehkä semmoinen paikka, mihin kannattaa jopa jo mennä. Joo, se on ihan mielenkiintoinen käydä tsekkaamassa. Se, että kun sä oot kuullut täällä, sulla on puhe niin luistaa, mutta ymmärsinkö oikein, mä oon jonkun verran tehnyt tässä taustatöitä ja tutustunut tähän aiheeseen ja haastateltavaan, joka on tietysti tälleen näin niin kuin olevinaan toimittajana niin ihan järkevää. Juurikin näin. Sä oot vanha lehtimyyjä ja sä oot myöskin Gigantin puolella ollut aikaisemmin ja sen jälkeen sä oot ollut sit myöskin vielä niin kuin Norjassa kalatehtaalla. Sitä ennen, joo. Niin joo. Miten nämä on, niin kuin, onko näistä nyt, no myyntityöstä, mä oon itsekin myynnin parissa niin kuin työni tehnyt, onko näistä ollut hyötyä sulle siinä kuuluttamisessa? No on totta kai siis, kyllähän se niin kuin siis puheammattilaisiahan siinäkin ollaan eli lehen myyminen puhelimessa, mä olin kustantajalla suoraan töissä, niin sehän on raaka laji. Se on tosi raaka laji. Ja siinä sinun pitää pystyä ensin myymään itsesti siinä puhelimessa ensimmäisen 3, 4, 5 sekunnin aikana. Että siellä saat mahdollisuuden sitten lähteä myymään sitä tuotetta, mitä siellä myyt. Ja kaikkia myyntikoulutuksia vastoin mien alkanut taistelemaan niiden asiakkaiden kanssa. Jos ne sanoo heti, että ei kiinnosta, niin että ok, kiitoksia ajasta ja päivän jatkot. Myyntikoulutuksessa sanotaan, että asiakas voi kieltäytyä jopa 8 kertaa ennen myönteistä ostopäätöstä. No eikä, tuo on ihan täyttä sontaa tuommoinen. No, se minun tyyli toimi siellä. Mie paukuttelin ennätyksiä siihen Oulun toimistoon silloin ihan asiallisesti, mutta se siinä kopissa oleminen ei ollut minun juttu. Että mie heitin sen
ennen kuin koeaika loppui, niin heitin sen homman sitten sen pois, mutta kyllä siinä opittiin tietenkin paljon siinäkin, ja niin kuin myyntityössä yleensäkin sitä asiakkaiden kanssa sitä niin kuin lukemista ja pelisilmää sillä lailla, mitä jonkun verran tarvii sitten totta kai myös tuolla kuuluttamisessakin. Sinun pitää tietää read the room tyylisesti, että kelle se ei pysty tavallaan siellä heittelemään julkisesti ja striimissä niin läppää ja ketä pystyy vähän piikittelemään ja huuattelemaan tuolla lailla, niin siinä pitää olla sitä pelisilmää tilanteessa sitten ja ihmisiin. Että kyllä kaikki kokemukset on tietenkin totta kai eteenpäin. Kyllä se on just näin, että kyllä siinä joutuu vähän niin kuin ehkä olemaan aika paljon hököllä nimenomaan siitä, että kelle tahansa ei voi heittää mitä tahansa, varsinkaan nykypäivänä, niin se on oikeasti tosi raakaa. Ja se, että niin kuin mä oon itse ollut myöskin puhelinmyyjien valmentajana. Ethän vain sanonut, että kysykää 8 kertaa. Siihen mä en lähtenyt enää. Se on kyllä itsellekin semmoinen hetki, että niin kuin ei ehkä näin. Ja myöskin, että ihmiset sais olla, niin kuin varsinkin myyjät sais olla sellaisia kuin ne on. Ja sulla eikö tullut jonkunnäköinen hässäkkä sen H:n kanssa vielä, tämän H:n puhumisen kanssa, siis, varsinkin lehtimyynnissä. Se oli tietenkin, puhuin niin oman tyyliin ja niin meillä ei onneksi sillä kustantajalla ei ollut niitä valmiiksi kirjoitettuja myyntipuheita, mikä on tosi yleinen alan tapa. Kyllä. Mutta niin se alkoi se toimiston myyntipäällikkö, kun se hoksi sitä Ylläjärvellä kauppa käypii ja se rupattelee rennon letkeästi omalla murteella, niin sitten yksi aamu siinä aamupalaverissa, että hei, että miten olisi, että kun meillä on tuo kärkitarjous tuosta, vaikka nyt sitten Akuankasta, että lähet siihen, että meillä on tämmöinen kärkitarjous täällä. Että mitä? Että kärkitarjous, sanot oikein sillä lailla, että kärkitarjous. Että alakkos tosissaan, että sattuu, että minä soitan jollekin Mäenperän tyypille siellä ja se vastaa puhelimeen. Minä esittelen itteni Ylläsjärven Jarkko täällä terve. Mulla on tässä tämmöinen kärkitarjous. Niin eihän minä voi näyttää naamaa niin enää kotiperillä sen jälkeen, että tuohan on aivan niin kuin absurdi ajatus lähteä niin kuin tavallaan tuolla lailla sitä vääntämään ja kääntämään, mutta se hyvinkin äkkiä ymmärsi sen, minun reaktio oli siihen suht jyrkkä saman tien, että mennään omina ittenämme ja sillä selvä. Ja sitä kuulee nykypäivänä, sekin yrittää niin kuin itsekin, niin kyllä sitä niin kuin kaiken maailman puhelua tulee tosi paljon sen päivän mittaan. Niin se kuulee paljon murteita, mutta se, että myöskin varmaan itsekin kuulet jossain kohtaa, että niin kuin tämä kaveri ei nyt kyllä puhu oikeasti tuota murretta. Että sitä käytetään yllättävän paljon. On se, ja kyllähän se on nykyään ihan tutkittukin, että myyntikoulutuksissakin varmaan nykypäivänä ihan niin kuin kehotetaan olemaan sillä omalla puhetyylillä, omalla murteella, että se on se helposti lähestyttävyys, niin se on varmaan yksi niitä pointteja, mikä siinä on takana. Ennen kuin mennään tuohon itse kuuluttamiseen ja selostamiseen vielä vähän syvemmin ja niihin juttuihin, niin minun on pakko kysyä, koska sä oot ollut siis leffoissa, muutamassa elokuvassa, suomalaisessa elokuvassa. No onhan noissa oltu. Se kuulostaa paljon hienommalta, kun se sanoo tuolla lailla. Juuri näin. Mutta sä oot ollut käsikirjoitus kautta kääntöpuolella tietyllä tapaa. Ja sä oot kirjoittanut joihinkin laineihin joitakin tiettyjä pikku teidän kylän jäyniä sinne käytännössä, tai sanontoja. Joo. Mitkä nämä oli? Koska nyt mä haluan, että ihmiset menee bongailemaan, että mitkä ne on ja mistä ne löytyy. No kaikkihan alkoi siis Napapiirin sankarit ykkösestä, eli alkuperäisestä Napapiirin sankareista. Ja siellä se oikeastaan taisi lähteä niin, että siihen haettiin niin ekstroja, ja siellä oli jotakin taksikuski-ekstroja, mitä piti olla pari kappaletta. Ja mulla ei ollut niin mitään hinkua lähteä siihen, mulla ei sillä lailla kiinnostanut vähäkään, mutta kun siihen ne tunteet ei oikein niin löytynyt, ja sitten useampi oli niin minun suuntaan vinkannut, niin ne sitten otti muistaakseni yhteyttä minuun päin. Ja kysyi, että onnistuisiko tämmöinen, että no jos ette siihen oikeasti muita löyä, niin kyllä minä voin tulla, ettei se ole probleema. Ja siinä sitten jotenkin se muotoutui se tilanne sitten niin, että siinä oltiin niin Karukosken Domen kanssa jotenkin jutuissa. Ja kun se oksasi, että me olen paikallisia ja puhun Mäenmurten niin ympäriinsä, niin se halusi sitten, että minä alkaisin niin coachaamaan myös sitten näyttelijöitä ja jeesaamaan heitä sinne sen Murteen kanssa. Kaulasen Jorma oli ollut siinä myös, eli minun vanha luokkakaveri Kolarista.
se oli ollut siinä ihan niin virallisesti siinä hommassa, ja sitten osittain minä tulin siihen sitten kaveriksi myös, ja muun muassa niin Jasper Pääkkösen kanssa tehtiin jonkun verrankin siinä sitten yhteistyötä sen murteen hiomisen kanssa enemmän että se Pääkkösen suoritus kokonaisuudessaan, niin se oli huikea, että miten se sai sen murteen niin sisäistettyä. Siinä huomaa siinä leffassa tietenkin sitten itsekin, että milloin on oltu niin face to face, että ollaan saatu se H niin tavallaan maistumaan oikealta. Se on oikeassa paikassa suurimman osan ajasta koko leffassakin, mutta sitten näkee, että missä ei ole oltu face to face. Eli se H vähän niin tulee siltä läpi suuremmin, miten se pitäisi, mutta se oli huikea kyllä, miten se, niin se suoritus oli niin Pääkköselle, että aivan huipputason taitaja. No siitä sitten leikkaus eteenpäin Napapiirin sankarit 4, niin siinä sitten kysyttiin, että haluaisinko me ottaa prokkiksi, että mikä antaisin koko käsiksen niin kuin vuorosanat sitten meidän murteelle. Ja että no mikäs siinä, se oli loppusyksyä, oli vähän rauhallisempaa Pirsissä ja aikaa oli käsillä, niin että no otetaan projekti vastaan ja aletaan kääntämään, ettei katso ole sen kummempia. Siinä sitten käytiin käsikirjoittajan kanssa vähän niin kuin keskustelua, että jos sisältö ei muutu ratkaisevasti, niin vähän niin kuin säveltämään. Siellä pääsi vähän, siellä pääsi vähän niin kuin toteuttamaan itseänsä sitten, että siellä on muutamia semmoisia nasevia kommentteja, mitkä on sitten tosissaan niin kuin meidän perään suuhun sopivia letkautuksia. En hänes jaksa muistaa mitä kaikkia ne oli, mutta vähän semmoista meidän perään semmoista heittoa ja tehostusta siellä sitten. Ja nyt sitten itse asiassa niin Joey Palmroos, suomalainen elokuvaohjaaja, joka on nykyään itse asiassa taitaa jo asua Jenkeissä, niin sieltä on tulossa Delivery Run-niminen leffa, mikä on sitten kuvattu tällä perällä myös, niin siellä kävin sitten vähän tekemässä stunttikuskihommia ja siellä näkyy sitten poliisiauton roolissa tuo meikäläisen Rami myös, että siitä on vielä mediahiljaisuus niin kuvien muodossa, ettei ole julkaistu mitään ulospäin, mutta syksyllä on Suomen ensi-ilta ja tulee levitykseen ymmärtääkseni kaikkiin itseään kunnioittaviin elokuvateattereihin Suomessa. Ja ensi-iltaan tulee, tässä Joey soitti tuossa viikko sitten tai muutama päivä sitten, niin ensi-iltaan pitää mennä syyskuussa, jos vain aikataulu antaa periksi, niin tuonne isolle kirkolle käy. Aika makea. Joo, kaikenlaista. Eli siis kuuluttaja, taksikuljettaja, verkkokauppias, johon palataan myöhemmin, sosiaalinen media, johon palataan myöhemmin, mutta myöskin stunttikuski. Kyllä, minä halusin, että Joey laittaa sen sinne loppukreditteihin, kun mulla on siellä IMDb:ssä, mulla on merkintä siitä Napapiirin sankarit 1:stä on niin taksikuski Ylläksellä ja sitten on Napapiirin sankarit 4 on se murrekonsultti vai mikä se oli ja sitten sanoin Joeylle, että tuohon pitää saada, koska minä siirsin, tämän on hauska tämä stunttikuskin homma, että oltiin amerikkalaisten näyttelijöiden kanssa tekemisissä. Siis sehän oli ihan Hollywooditason produktio, siis se oli hurjaa. Me oltiin tuolla mettätien varressa kuvaamassa semmoista pätkää, mitä tulee varmaan leffan 10 sekuntia, sitä kuvattiin koko päivä. Tai tässä niin yöhön asti alkuiltapäivästä, mutta kuitenkin 10 tuntia. Ja jenkkinäyttelijät liitto, kaikki ne on tosi tarkkaa. Niin siinä kuvattiin sitä yhtä hahmoa sitten päähenkilöitä, kuka sitten on se poliisi. Ja se istui siinä sitten ramissa ja siinä käytiin dialogia. Ja sitten Joey sanoi, että hei, siirretään vähän autoa ja käännetään ajat pari metriä eteenpäin, että se niin saadaan eri kulmat ja näin. Ja se sitten oli se ukko siinä, se näyttelijä istui siinä ja se katsoi minua sitten sinne kuvan ulkopuolelle ja vähän niin kuin vinkkasi, että voitko siihen siirtää autoa, että hän ei halua siirtää. Mä niin, että se on automaatti, että lyöt D silmän ja löydät jarrun, niin se liikkuu kyllä. Ja hän ei ole, I'm not comfortable with driving. Että no nämä ne on tyyppejä, me ihmettelin itsekin. Ja hyppäsin sitten autoon ja siirsin 2 metriä eteenpäin ja sanoin, että olkaa hyvä. Ja takaisin autoon ukko ja mies sinne kuvan syrjään ja sitten puhumaan näiden tuottajien ja näiden kanssa, että eikö ne oikeasti osaa ajaa autolla nuo tyypit, niin sitten auki sitten liittokuvio. Eli niillä on tosi tarkat kaikki nämä tauot, vakuutukset, kaikki mitä ne tekee. Eli jos sillä olisi siinä jotakin käynyt sen 2 metrin matkalla, niin se olisi ollut sitten infernaalinen vakuutus sota päällä.
Niin minä sitten sanoin Joeylle, että hei, mä olen nyt todistettavasti ollut stunttikuskina, että laita nimikreditteihin, että stunt driver Jarkko Ylläsjärvi, niin se on mulle niin sitten se juttu siellä. Että. Ai jumale. Siis niin kuin 2 metrin matkalla. Joo, mutta se on tarkkaa hommaa siellä. Siellä on muutakin esimerkkejä sen syvemmin niihin menemättä, mutta sanotaan näin, että se on se unionin homma, niin se on tarkkaa hommaa. Aika raakaa touhua kyllä. On. Mutta nyt se on tullut kansainvälisessäkin elokuvassa. Joo, kansainvälisessä produktiossa. Tuo oli ihan hauska sinänsä se, nimittäin se, miksi se läntäsi tänne meille, oli se, että mulle tuli kysely. Siihen pitäisi löytää pääosaan semmoinen kauhu-aura-auto. Ja miehen tiesi, että Hietalahden Jarskilla makkaa semmoinen tuolla Romarin reunalla. Ja minä saman tien kohdasin Jarskille ja laitoin Joey ja Jarskin yhteen. Ja se, että se löytyi se auto täältä meiltä, oli syy siihen sitten, että lopuviimein se produktio tuli tänne. Eli sillä, että siellä Hietalahtien pihan reunalla oli se vanha aura-auto sillä vanhalla ruosteisella kärkiauralla, niin sen taloudelliset vaikutukset alueelle oli varmaan, puhutaan 100 000 euroista, mitä se sitten kaato rahaa sitten se koko produktion aikana. Että ne on pienistä jutuista kiinni nuo hommat, että se sanoi silloin, että jos ei sitä autoa olisi löytynyt täältä, niin ei oltaisi tultu kuvaamaan tänne. No just näin, joo. Ja niin kuin, sä olet tuonut nyt siis niin kuin Hollywood-tuotannon Ylläsjärvelle vielä. Joo, siis käytännössä yksin näillä hartioilla olen kantanut tämän homman, että oli aika rajua. Aika rajua. Siis kaikkia tuommoisia niin siis hauskoja sattumuksia niin elämässä, niin sattuu kuin tyhjää jännitä ja katsoo, että mitä sieltä seuraavan oven takaa aina löytyy. No tästä kyllä niin kuin ihan selkeästi paistaa siihen, että sulla on ehkä kuitenkin se niin kuin asenne ja kaikki muukin on sellaista, että sä uskallat vaan mennä tekemään. Et mitä niin kuin aikaisemmissa podeissa ja muissa sä oot kertonut just, että oot vaan päättänyt lähteä jonnekin, koulut ei maistunut, no mäpä lähden tekemään tuota, jade. Ja sieltä mennään eteenpäin. Sitten sä oot yhtäkkiä perkaamassa kaloja jossain, sä tulet sieltä pois, kun sä oot käynyt tekemässä niin kuin enkat sinne tyyliin, tullut pois sieltä ja sitten takaisin ja yhtä rohkeasti niin kuuluttajahommiin tuosta noin vaan. Ei jokaisesta siihen vaan ole yksinkertaisesti. Ei varmaan ole, joo. Mutta sitten taas toisaalta, niin. Kaikki me ollaan erilaisia. Jotkut on käynyt koulunsa ja niillä on tasainen päiväduuni ja ne tykkää siitä ja toiset sitten tekevät erilaisia ratkaisuja ja elättää itsensä sitten milloin milläkin, mutta joo. En moiti kautta kadunvalintoja, että tähän mennessä ainakin on ollut ihan mielenkiintoista ja hauskaa. No, sä oot ennen kaikkea kuuluttaja, se on se sun juttu. Ja se on niin se brändi. Ja, niin miten sä itse näet, mä tässä koen itse olevani juontaja kautta selostaja ehkä ennemmin. Siinä on eroja. Niin miten sä itse näet nyt, että miten se on tässä vuosien varrella se sun ehkä kuuluttajatyyppinen rooli muuttunut? No tuo on siis joo. Terveiset esimerkiksi Leiskalle. Leiskahan on tarkka siitä, että mitä käytetään, että onko se juontaja, selostaja vai kuuluttaja vai mikä. Mie itse, niin toki sen takia, että mulla nyt se on sattunut tulemaan se kuuluttajanimi siihen silloin alun perin, niin se varmaan johtui siitä, että etsittiin kuuluttajaa tapahtumaan. Jos olisi etitty, olisi kysytty, että tuletko selostajaksi, niin minä saattaisin olla selostaja Ylläsjärvi. Että ei se sillä lailla niin se on sinänsä se sama, että se nyt on vain sitten tavallaan se brändi on se kuuluttajanimen takana että olenhan me tehnyt niin laajasta laittaen kaikenlaisia hommia niin sen alla, mutta niin kuuluttaminen itse, jos mietitään niin kisatapahtumia, niin perushomma sinänsä nyt varsinaisesti ei ole muuttunut siinä mihinkään. Eli minun tehtävähän on siellä kertoa, mitä siellä tapahtuu, piettää niin runkohallussa, aikataulut, infot, tämmöiset sinne paikan päällä olevalle yleisölle ja mahdollisesti, jos siellä on ihmisiä, jotka ei ole siellä aikaisemmin ollut, niin pitää ne ajan tasalle, että mikä on homman nimi. Mutta sitten ehkä niin mietitään, mikä siinä on suurin murros ollut viime aikoina tai viime vuosina, niin ehdottomasti tuo striimin mukaan tuleminen.
joka on sitten taas mullistanut hommaa sillä lailla, että se näkyvyys on saatu huomattavasti isommaksi. Eli silloin kun se striimi pamahtaa sinne kotikatsomoihin YouTuben kautta ilman maksumuuria, niin se näkyvyys saahan silloin tosi paljon korkeammaksi. Ja sitä kautta sitten pitää myös miettiä sitä tuotetta sinne kotisohville. Eli silloin pitää miettiä, että Toni tässä Kauppisen Paulin kanssa onhan tätä sparraitu aikoinaan paljonkin tätä hommaa live-sportsia, huippulive-tuotannot, se, että selostethanko, kuulutethanko, juonnethanko siitä ikkunasta vai sitten siitä striimiruudulta, eli mitä tuotetta tavallaan tehdään milloinkin, niin se on ollut ehkä niin käytännössä se suurin niin murros siinä, mutta se itse perushomma, niin sehän on pysynyt sillä lailla samana, että kerrothan, mitä sillä tapahtuu. Tämä on nimenomaan se ehkä se niin kuin iso murros, mistä olinkin kysymys, mutta asian otit itse esille tuossa, että kun hypätään siitä niin kuin yleisön edestä sinne live-striimiin, se muuttuu se koko kertomus käytännössä, miten asioita kerrotaan, koska kotikatsoja näkee eri asiat kuin mitä sinä henkilökohtaisesti näet sieltä kentältä. Niin, ja se on niin kuin se rooli, että kummalle me nyt oikeastaan tätä tehdään, niin kuin mä oon tästä Paulin kanssa myöskin keskustellut aika paljon, niin millainen fiilis se oli silloin hypätä siihen, että ei saakeli, että me on pitänyt katsoa tätä näyttöä nyt tässä ja tälleen näin niin kuin tuijottaa sitä. Muutosvastarinta oli nätisti sanottuna suht vahva. Mä muistan. Että meidän siinä kyseenalaistiin koko konseptia alkuunsa, että mitä tässä nyt sitten tehdään. Että meidän pitäisi kuitenkin muistaa, että meillä on täällä paikan päällä lipun maksaneet ihmiset, että niin siellä kotisohvilla, jotka ei ole lainausmerkeissä vaivautuneet paikalle, saavat nyt ilmaiseksi tuotteen kotisohvalle nähtäväksi. Että se lähestyminen oli semmoinen, mulla on monesti semmoinen lähestymistapa on semmoinen, että hei nyt jarrut pohjaa ja aletaanpa katsomaan. Että ensin katsotaan vähän niin kuin, että mikä siinä on niin kuin pielessä, mikä voisi mennä pieleen. Vähän niin kuin haetaan niitä heti alkuun niitä huonoja puolia ennen kuin aletaan tavallaan niin nielasemaan sitä syöttiä siitä. Se oli alkuunsa, se oli mulla selkeästi jarrun pohjassa, että nyt tämä voi näin mennä heti suorilta. Mutta sitten kun on nähnyt sitten sen, kuinka se lopputuote sitten siellä streamin puolella muuttuu ja paranee hurjasti, kun mennään ja luotethan siihen ohjaajan ja niihin kuvaajiin. Ja silloin kun se toimii, tiedätkö, niin se siinä näytöllä oleva kuva yhdistettynä näytöllä oleviin tulos kautta ajanottografiikoihin, niin sehän on huikea. Että sen kun saa sitten vielä, jos optimitilanne, niin paikan päällä vielä sitten screenillä näkymän saman, niin se on niin se parasta bestiä. Siihen voit poimia siitä kuvan ulkopuolelta totta kai lähetykseen ja huomioida paikalla olevaa yleisöä ja tehdä sen kokonaisuuden, mutta silloin kun se homma rokkaa oikeasti, että siinä on niin huippupaketti kasassa, niin se on parasta bestiä. Joo, mä tästä nyt rikokset on kohta varmaan ja vanhentunut sen osalta, niin pystytään puhumaankin tämmöisestä aiheesta niin semi-avoimesti. Eli tuossa kun mennään muutamia vuosia taaksepäin, niin kun itse tulin enemmän lajiin mukaan, niin edelleenkin mä pidän, että Jarkko on ehkä niin kuin se, tai pidänkin, että Jarkko on mun mielestä se No Crossin ääni. Ja yleisökin oli aika pitkälti sitä mieltä aikaisemmin. Ja sitten jossain vaiheessa oli pieniä niin kuin, ehkä tietokatkoja tai muita, että kumpi tekee, mitä tekee, muuta tällaista vastaavaa, niin mun mielestä oli mahtava nähdä, kuinka se yleisö tuli sieltä niin kuin saman tien sitten silleen, että ei, että kyllä niin kuin Jarkon pitää olla tässä, vaikka sä et ehkä välttämättä siinä kohtaa sulla oli semmoinen skidi vastarinta nimenomaan, että niin kuin haluatko olla siinä tekemisessä live-striimiä, niin oliko se päätös helppo sitten tehdä? No oli se jo sitten lopun viimein, kun sen niin näki, että se tuote toimii. Niin siinä vaiheessa joo, mutta toki se epäilys oli silloin alussa siihen, että mikä siinä oli. Ja toki se sitten siis sanotaan näin, että mulla oli siinä jo vuosia alla, että mä olin ainoa, kuka oli ollut Suomessa äänessä, kun kelkoilla
ajetaan, niin se tietenkin totta kai se vaikuttaa sillä lailla, että siellä on niin taustalla sitten vahvasti sitoutunutta porukkaa. Mutta niin kyllähän tänä päivänä on nähty, että ilman minuakin saahan kelkat mahlin siellä, että siellä on ollut pitkään siinä vetämässä hommaa. Montako vuotta sinäkin olet jo kuuluttanut? Lajin parissa minäkin on ollut 6-7 vuotta. Joo. On nähty se, että ei se yhtä miestä kaipaa. Että se on niin kuin mentävä vähän niin kuin sen mukaan, mitä pystyy. Ja niin kuin sanoin, että tänäkin talvena niin ei ole pystynyt kiertämään läheskään kaikkia kisoja, että on ollut pakko olla Törmällä ja Pirsiratissa. Mutta sitten on ollut hyvä nähdä, että siellä jätket hoitaa homman kotiin, niin ei ole sillä hätää. Tämä on aika intohimo duuni, niin miten iso intohimo snowcrossi ja kelkkailu sulle on? No kyllä kelkkailu on. Kyllä se on. Ja kyllä niin kuin siis sanotaan, että vaikka jos on kisat, missä me itse en ole, niin kyllä minä ne seuraan mahdollisuuksien mukaan. Toki Pirsiratissa, kun ollaan hektinen päivä, niin käytännössä tarkoittaa sitä, että siinä voi race monitori vilkkua tai speedhive vilkkua siinä ja sitten vähän WhatsApp-ryhmissä sitten taukoja ja tuommoisia käydään vähän läpi hommaa, mutta kyllä se niin vielä sillä lailla sytyttää, että ja eritoten sanotaan niin sitten kun siellä tulee tämmöisiä niin esimerkiksi Rintsen Topi, aivan niin siis poikkeuksellinen lahjakkuus, mikä niin tulee 15-16-vuotiaana niin haastamaan proon ihan niin siis kärkeä, niin tuommoisia sankaritarinoita, niin ne on niin mahtava seurata sitä kehitystä. Että niin miettii sitten niin esimerkiksi, Postin Topilla nyt jalka kinttu poikki tuolla Jenkeissä, mutta niin sekin, että muistaa minkälainen räkätappi Topi ja muut samanikäiset kuskit ja niin Jomppa ja kumppanit ja Aapokin on siellä mekanikkona, niin minkälaisia räkätappeja ne oli silloin, kun minä olen aloittanut. Ja nähnyt ne jätkät, kun ne on tullut sieltä ihan minijunnuista ja nyt ollaan sitten Jenkeissä ajamassa kilpaa ja näin, niin kyllä tuommoiset niin nuo on niin mukavia. Ja sama sitten tällä hetkellä sieltä kehittyy koko ajan niitä uusia pihlajia tuolta junnuista, että mahtava nähdä se, niin se kuskien kehitys, niin se on ehkä se, mikä niin sytyttää eniten. Ja sitten niin vielä jos mietit sen niin jenkkimittakaavaa, niin esimerkiksi tuo Ishoilin homma, että miten jätkä pystyy niin semmoisen myllyn läpi, minkä se kävi, niin toipumaan takaisin huipulle ja ottamaan niin 5. mestaruuden putken, niin sitä ei voi niin oikein ymmärtää. Että moni ei ymmärrä, kuinka kovan työn takana tuommoinen on. Niin tuommoiset niin tarinat, yksi niin pähkinänkuoressa, niin tarinat, ne sytyttää. Joo, siis mikä voiton tahto jollain Ishoilillekin on ja Malenella ja muilla he ajaa korkealla tasolla, niin kuin korkeimmalla tasolla Jenkeissä se, että just kun oli tuossa viikko 2 sitten, niin Ishoili sai maanantaina ne pinnit pois. Tiistaina kävi vähän kokeilemassa, sieltä sitten keskiviikkoaamuna suoraan lentokoneeseen ja tänne. Et niin kuin, mitä? Ja sitten tehdään erikoisvalmisteiset tangot, että se pystyy ajamaan niin kuin ihan käsittämätöntä. Ja voitti. Muutaman viestin vaihoin Kanseliaksen kanssa sinne ja naureskelin, että olet se poka pörrö, että että pitää se liekki pallaa aika lujasti. Kyllä se niin tarvii pallaa todella lujasti. Ja sosiaalinen media, kuten sanoit, että se on niin Isoilin kanssa olet viestiä vaihtanut ja muuta, niin se on ollut sulla kans mukana aika hyvin. Ja tämä on sellainen mielenkiintoinen keskustelu aina tämä sosiaalisen median tekeminen ja muu niin kuin nykypäivänä, mutta se on sulle ollut tosi iso ja on edelleenkin todella iso juttu ihan sun joka päivästä niin kuin rutiinia ja muuta ja sulla on kyllä brändi siellä, niin miten paljon se on auttanut esimerkiksi kuuluttaja tai niin kuin keikkojen saannissa muussa tämmöisessä näkyvyydessä niin kuin lajin ympärillä ja lajin ulkopuolella? Onhan se varmana auttanut tietenkin
jollakin lailla pakostakin. Totta kai se on ihan selvää, että jos joku googlettaa, että haluaa kuuluttaa johonkin tapahtumaan, no siellä nousee tietenkin sitten minun nimi ylös hakutuloksissa. Ja se, miten sitten tavallaan miten minä sen muotoilisin, se, että miten se on orgaanisesti kasvanut. Miehän en ole sinne haalimalla haalinut väkeä. Eli minä en ole halunnut, että se tavallaan kasvaa kuplaksi, vaan minä haluan, että ne ihmiset, ketkä sinne tulee, niin ne haluaa sillä oikeasti olla. Eli siellä on sillä lailla sitoutunut porukka, mikä on menossa mukana, ja se sisältö, mitä minä sinne pukkaan, niin sehän on ihan perseestä perämoottorin, että mitä sattuu. Eli mennään hyvinkin semmoisella rennonletkellä tatsilla. Jos haluaisi oikeasti kasvattaa somea, niin tällä hetkellä pitäisi pukata reelsi per päivä pihalle, olla aktiivinen, sitä kautta saisi kasvatettua. Minä tiedän hyvinkin tasan tarkkaan, mitkä ne askeleet olisi, jos haluaisi tehdä semmoisen somestrategian. Ja mulle se somestrategia on täysin tuossa noin. Eli mennään hyvinkin vapaalla tyylillä ja yhteistyökumppaneita muistaen siinä, että some on ollut se, minun yhteistyökumppaneiden kannalta on ollut tietenkin tärkeä kanava ja mahtavia yhteistyökumppaneita. Meillä ei ole kenenkään kanssa mitään nimiä papereissa. Meillä on herrasmiesdiilit, meillä ei ole mitään julkaisukertoja, ei mitään tämmöisiä. Meillä on hyvinkin semmoiset, no niin kuin sanoin, herrasmiesdiilit, että mennään pitkällä tähtäimellä ja valikoiden pieni ryhmä, ei isoa rönsyilevää palettia, vaan semmoisella järkevällä setillä eteenpäin. Kun tämä on ehkä semmoinen mun mielestä todella hyvä oppi myöskin siihen, että se sosiaalisen median merkitys nykypäivänä on todella suuri, varsinkin mä näkisin, että se olisi kuskeille tosi suuri asia, koska mekin tarvitaan jokaiseen selostukseen muuhun, me tarvitaan dataa, tietoa, kaikille ei kerkiä soittaa missään nimessä tai lähteä etsimään varikolta tai muuta, aikataulut on välillä vähän tiukkaa itselläkin noihin lähtee ja muut vastaavaa, niin mitkä olisi ehkä, sä 2 vuotta sitten Kaukosen Villen podcastissa sanoit, että seuraava kova juttu on TikTokki, ja perkele se vaan on nyt kyllä kova juttu tälläkin hetkellä vielä. Mutta tulee menemään alas. Aha, siellä on alettu nyt siellä on alettu blokkailemaan nyt tilejä, että en tiedä mihin se menee, mutta toivoisin, että kuskit aktivoitus. Jokikonhen Racing-tiimillä on ollut hyvä nyt yhtenäinen ilme, aktiivinen some, niillä on ollut, sitä on ollut mukava seurata. Niin siinä on yksi hyvä esimerkki, että miten se voitaisiin se homma hoitaa. Siellä on tiimin kuskit pikkuhaastatteluissa, pikkufiilispaloja sieltä täältä, vähän videota, tulokset. Ei se ihmeitä tarvi. Mutta se, että olhan sillä läsnä, niin se. Ja kuten sanoit, niin vaikka sullakin on yhteistyökumppaneiden kanssa herrasmiessopimukset, niin kyllä se some on niille se, mitä ne haluaa ja vaatiikin. Totta kai. Kyllä se on se näkyvyyskanava numero yksi, että se on oikein hyödynnettynä, niin se voi olla tosi hyväkin työkalu. Ja just kuskit ja heillä yhteistyökumppanit, tiimit, yhteistyökumppanit, niin kyllähän siellä tietenkin halutaan sitten myös näkyvyyttä sinne, kuka sitten on sitten menossa mukana. Että. Joo, ei sulla on mertsiä, kaikkea muuta tällaista, ja puhutaan siitä vielä kohta, vähän kysyä vielä tästä sosiaalisesta mediasta, että onko se sun mielestä nykypäivän urheilijan tärkein markkinointiväline? Suurimmalle osalle varmana on. Se on kuitenkin se helpoin tapa saavuttaa iso tavallaan fanikunta. Että uskoisin näin, että tänä päivänä se on juurikin näin. Tässä kohtaa jaksoa haluan kertoa kaupallisen tiedotteen.
Snowcross, Season vaatteet, löytyy alla olevasta linkistä, eli kuvauksen linkistä. Kannattaa käydä sieltä vielä tsekkaamassa. Season 2025 koodilla saa täysin maksuttomat postikulut, eli käy sinäkin hankkimassa pukineita lisää. Nyt mennään Jarkko Ylläsjärven jakson pariin takaisin. Niin vielä tuosta somesta ja siitä, että kun on niin kuin kuskien nimenomaan olisi hyvä olla se, niin kuin se oma juttu tehdä siellä. Ja niin kuin, mitä Janne Tapion kanssa puhuin, että kun hän lähetti faksilla aina seuraavana päivänä yhteistyökumppaneille ne tulokset ja muut. Että kun se on ollut jo 90-luvulla niin kuin juurikin tätä samaa duunia. Ja Janne teki aikoinaan, silloin oli merch-hommat iskussa, silloin oli tiedottaminen iskussa, silloin oli sitä myöten yhteistyökumppanit iskussa, ajo kulki, taustalla oli hyvä jengi, niin homma toimii. Eli kyllä ne kaikki niin kuin vaikuttaa kaikkeen. Eli silloin kun se tuote on kunnossa, niin siihen on helpompi lähteä sitten myös tukemaan. Nimenomaan, ja se, että silloin kun se tuote on kunnossa, on se sitten pelkästään kuljettaja tai tiimi tai mikä tahansa se on, mutta se, että se kaikki niin kuin ehkä nykypäivänä vähän joutuukin jopa ajattelemaan sitä niin, että se on tuote ja sen ympärille tehdään asioita. Kyllä, ja tuossa Kaukosen podcastissa oli Riku Tahko vieraana, niin Riku sanoi minun mielestä hienosti, että kun jengi alkaa ajamaan kilpaa, niin sitten luodaan joku esimerkiksi Jarkko Ylläsjärvi Racing-profiili, uusi profiili. No miksi luoda ja alkaa rakentamaan sitä uudestaan, jos sulla on jo siellä se henkilö, koska siellä olet kuitenkin se, joka sillä ajaa. Jos sulla on siellä semmoinen some, mikä tavallaan on niin kuin salonkikelpoinen, niin miksi ei hyödyntää sitä ja alkaa rakentamaan siihen valmiille pohjalle, jossa sulla on jo siellä vaikka 1500 seuraajaa, niin kuin taisi sulla Rikullakin se esimerkki, versus se, että sulla on siellä 236 seuraajaa, niin se on hirveän paljon vaikeampi rakentaa sitä siitä, kun taas sitten se, että sulla on se valmis henkilöbrändi, sillä tavallaan olisi jo muotoutumassa siihen. Että siinä tavallaan se... Se on sama tyyppi. Niin, sepä se. Että no esimerkiksi Rovanperän Kalle, ei sillä taida olla erillistä racing-instaa. Sillä on se Kalle Rovanperä ja that's it. Jo pari miljoonaa seuraajaa. Niin. Niin siellä on sitten ihan normielämää. Välissä ollaan jätkien kanssa saunassa ja välissä poltetaan pemarilla kumia, välissä ajetaan vähän VRCtä ja sitten ajetaan kelkoilla. Ihan normisettiä. Just näin. Että se on kuitenkin lopun viimein se, mikä ihmisillä kiinnostaa, niin on se orgaaninen meininki, että mitä touhutaan. Ja minä ootan, että me saataisiin kelkkapuolella, drifting-puolella on mahtava, siellä on makea seurata kuskeja. Me kerkään tosi vähän seuraamaan, me haluaisin seurata enemmän, mutta niin kuin YouTuben puolella ja somen puolella, niin siellä on tosi paljon behind the scenes matskua. Eli siellä on tiimit ja kuskit ja mekaanikot, niillä on somet iskussa, tuubit iskussa, siellä tulee matskua, niin onhan se mukava nähdä, kun jätket siellä padottaa tallilla, niinkö touhua sitä. Ei se ole sitä pelkkää, tiedäkö, niinkö kilvanajoa se homma, vaan se kaikki, mitä sillä taustalla tapahtuu, mitä yhdessä touhutaan siellä, niin tuommoista, niin olisipa mukava nähdä sitten niin näiden myös meidän lajien puolelta sitä, että siinä on niin selkeästi iskun paikka. Joo, kyllä siinä, niin kuin, jos jollain vähänkään niin kuin pysyy kamera kädessä tai puhelin kädessä ja pystyy kuvaamaan niin kuin näin jollain tavalla, odotan Jarkko Ylläsjärven vlogeja, joskus Jarkko Ylläsjärven YouTube-kanavalle. Ei ole tulossa, ei ole minusta. Tulossa, mutta... Ei, minä nostan hattua kaikille YouTubessa aktiivisesti julkaiseville, koska tuo deadline-homma, minä olen aina sanonut, että ei ikinä, minusta ei ole ikinä siihen. Se on niin raastavaa, ja etenkin sitten, jos sitä koittaa tehdä vielä työksensä, niin että siihen pystyt miellyttämään sitä algoritmia. Niin se on ihan sairasta touhu. Sulla on jotakin kokemusta siitä? Mulla on joku tämmöinen niin kevyt nimenomaan kokemus. Tällä hetkellä kello on 20.14, kun me tehdään tätä. Että pysytään niin kuin suurin piirtein edes siinä rytmissä. Niin kyllä se
se on raakaa duunia, mutta sen kun tekee. Ja sitä lähtee tekemään. Ja se riittää, että sä teet vaikka sen yhden jutun kisan jälkeen tai sen kisan aikana tai jotain muuta. Mutta kunhan sinne tulisi sitä tavaraa edes vähän. Niin kuin, koska se on taas se, että jos joku ottaa sen roolin itselleen ja lähtee sitä tekemään, niin ensinnäkin hän on edelläkävijä siinä, mutta se palvelee koko lajia. Kyllä. Ja sitten jos sä olet siellä kärkipäässä, niin sä olet myös silloin näkyvyyden kannalta kärkipäässä. Eli silloin sie pääset siellä tavallaan ensimmäisenä sitten myös hyötymään mahdollisesti siitä näkyvyydestä. Just näin. Että Pihlajan Akin kanssa just tuossa Aki laittoi viestiä, me tilasin sen nettikaupasta, eli 128gear.com tilasin tuon ankkapipon, niin Aki laittoi viestiä, että no on se hyvä, että sitä joku mainostaa sitä kauppaa, kun hän ei ole kerennyt. Että no totta kai mainostettu, että minä muistan, mä olen Akilta ostanut joskus 13 tai 14 viimeksi merchipipon. Ja sen jälkeen niin merchikenttä on ollut snowcrossin puolellakin, niin ei sillä ihan hirveästi ole tunkua ollut. Niin että jos siellä joku muu myypii pipoja kuin miekin, niin totta helketissä, minä olen kyllä niin kuin mukana ja markkinoimassa ja tukemassa. Alhaalta löytyy myöskin sitten niin kuin just näin. Tämä esimerkiksi, kyllä, ehdottomasti. Ja tämä on muutenkin tämä, niin kuin, mä olen itse asiassa pikkusen potenut huonoa omaa tuntoa. Tässä on menty tätä matalalentoa, että minä en ole kerennyt ensinnäkään aikaisemmin vieraaksi. Kiitos kutsusta. Mutta sitten myös, että minä en ole kerennyt kunnolla katsomaan jaksoja, koska tämähän on, tämä on ihan ehdottoman, siis mahdottoman hyvä, että tämmöinen Snowcross-aiheinen podcasti on. Koska tälle ihan selkeästi on tilausta. Ja mahtavia vieraita siellä katsoo nimilistaa taaksepäin, niin siihen vielä jos Morganin Blairin saat langan päähän, niin siinä alkaa olla värisuora, että siinä on Euroopan ja Amerikan kovimmat jätkät alettu käymään pikkuhiljaa läpi. No joo, kyllä siinä kohta alkaa. Ja siis mulla on yksi semmoinen haave niin kuin tämän osalta, mikä voi tässä nyt julkisesti sanoa, koska joku voi ehkä jopa auttaa minua tässä. Mutta jos saadaan jostain vanha herra Piipponen tähän jollain tavalla, niin kuin jonkunnäköiseen yhteyteen, että voin mennä vaikka paikan päälle siinä kohtaa, niin se olisi aika kova. Aukka on OG. Aukka on siis ja no sitten Kolppasen Esa, tehtaan miehiä, niin tulee tarinaa. Siinä on yksi hyvä, mikä kannattaa ehdottomasti jututtaa. Haikosen Toni on aika tarkka varmaan siitä, mihin kaikkeen lähtee, mutta kun sattuu juttutuulelle, niin on erittäin viihyttävää tarinaa meren takkaa myös. Ja sitten Ahma Tomppa ja no Janne on käynyt. Siellä on kovia nimiä, pitkä lista. Että näitä nimenomaan old school jätkiä, just näin. Joilla on sitten vuosikymmenten eestä tarinaa iskettäväksi, niin kyllä. Mutta joo, paukka on kova, jos saat piuhalle. Niin joo, mä luulen, että se ei ehkä no ei sillä varmaan ykköspriona ole. Ei ehkä etänä lähde. Niin. Mä luulen vähän, joo, paikan päälle ehdottomasti ja kyllä sinne kontaktit saadaan paukkaan päin, ei se varmaan siitä jää kiinni, että ne vain pitää just paukalla saada sitten se ajatus myytyä sitten, että juuri näin. Joo, kokonaisuutena niin ehdottoman hyvä homma, että tämmöinen podcasti on olemassa. Joo, ja siihen liittyy, niin kuin, just kun mainittiinkin tuosta mertsihommasta, sulla on pitkään ollut siis kuitenkin verkkokaupat kaikki, niin kuin huomataan, niin kuluttajapipoa löytyy myöskin täältä, ja on laseja ja kaikkea muut tällaista, ja mä oon nähnyt siis, mikä on mun mielestä hämmentävää, että Black Smokin lippiksiä esimerkiksi niin kuin brändinä näkyy vaikka missä päin maailmaa, Kaukosen lippiksiäkin näkyy missä päin maailmaa, kyllä. Mutta myöskin Kuuluttaja Ylösjärven lippiksiä voi nähdä myös nykypäivänä TV:stä ja vaikka sun mistä niin yhtäkkiä jostain ohjelmasta, mikä on tosi hämmentävää aina välillä. Näyttää, miten tuo mahdollista, mutta miten tärkeä tai iso osa esimerkiksi tätä kokonaisuutta on sitten taas tämä mertsipuolisuudella? No siis sanotaan
se tavallaan niin kysyntä loi tarjonnan. Se lähti aikoinaan alun perin siitä, että tultiin kysymään jotakin, että olisiko tarraa tai jotakin. Ja no sitten aikansa kun kyseltiin, niin me tehin tarroja. Ja sitten alettiin kysymään, että no olisiko pipoja. No me tehin pipoja, lippalakkeja, sama homma, kaikki tämmöiset. Ja sitä sitten mietittiin siinä. Ja tässä koronan myötä tuli tuo nettikauppa sitten. Osmolle isot kiitokset. Osmo on ollut meikäläisen go-to IT-tyyppi since day one. Osmo sitten sanoi, että laitethaanpa sulle nettikauppa. Että no laitetaan nettikauppa ja pahoittelut myös tässä vaiheessa välissä tilausten lähettäminen venyy luvatusta 3-4 arkipäivästä, johtuen ihan siitä, että täällä on välissä tosiaan vähän härdelliä törmänlajeissa, mutta paketit on saatu matkan pahoittelujen kerran ja vähän bonaria aina sitten, jos on myöhässä ollut mutta joo, kyllä se niin sillai, niin kuin sanotaan, jos mietitään ihan niin raakana niin liiketoiminnan kannalta, niin kyllä siellä jonkun verran liikkuu. Että kyllä se niin sillä lailla esimerkiksi niin Watercrossissa kesäkisoissa, niin minä pystyn antamaan kerhoille edullisemman hinnan, jos mulla on myyntikoju siellä. Eli me pystyn luottamaan siihen, että siellä niin kauppa käypi jonkun verran, niin minä pystyn silloin myös keventämään sitä kerhojen kulupuolta ja olemaan tavallaan sillä lailla sitten itse mukana talkoissa. Että on siinä sillä lailla on niin erilaisia vaikutuksia. Ja kiitokset kaikille, ketkä on ostoksilla käyneet sekä paikan päällä että kuuluttaja.comissa. Olen erittäin kiitollinen, että olette... vieläkin sinne. Joo, ei muuta kuin sinne vain tilataan lisää, jos varastot tyhjenee. Ei tässä aurinkolasit pitäisi tulla nyt ensi viikolla näillä näkymin hylhyn, että katsotaan kuinka UPS:n auto liikahtaa, niin sitten on taas lehoja. Nättiä. Miten, jos ajatellaan sitä nimenomaan liiketoimintana, sitten jos snowcrossikausi maksaa kuitenkin pro-tasolla kymmeniä tuhansia, niin varmaan jonkun näköisen slotin, nyt jos arviolta rupeaisi heittämään, niin saisi sillä mertsimyynnillä niin katettua. Sopii varmana, jos sulla on tuote kunnossa ja markkinointi kunnossa, niin kyllä sillä varmana pystyy niin kuluja kattaamaan. Se on ihan selvää, että toki se rakentaminenhän on aikaa vievää hommaa ja välissä otetaan riskejä ja jotkut riskit kantaa, jotkut riskit ei. Esimerkkinä niin teepaita-business on ihan, siis niin näin yrittäjän kannalta, niin se on ihan kaamea business. Jos mietit, että sulla pitää ottaa 8 eri kokoa paitoja hyllyyn, sulla on esimerkiksi teepaita ja huppari, no se tarkoittaa 16 eri kokoa. No otappa sitten 2 eri väriä, no se on 32. No sitten pitäisi miettiä, että se varasto ei korkkaa heti, kun sieltä ensimmäinen tilaa ja toimitusaika on taas 2 viikkoa, niin niitä pitää ottaa sitten vaikka 50. No se on 160 paitaa. No hyvälaatuisen teepaijan tai hyvälaatuisen hupparin kun ostat, niin se on 15 € sisällä se teepaita printteinen, huppari on 30 ja 35 € printteinen, niin kerrot sen sillä 160, niin sulla pitää kaivaa 4-5 tonnia rahaa siihen, että uskot siihen, että se paita lähtee siitä liikkeelle. Sama homma mie joka kerta, kun mie tillaan isoja mällejä tavaraa, niin mie käyn sen ajatuskelan läpi, että mitä jos nämä ei mene. Niin, just näin. Että se on sitä, mutta se on sitä yrittäjyyttä sitten taas sitä. Se on riskinottoa ja pitää vain luottaa siihen, että tavara menee. Että aikahan se tavaran kaupittaa, että sitten jos ei muuta, niin kaikki sukulaiset saapii sitten kuuluttajalaisen ja joululahjaksi. Joululahjaksi, syntyrilahjaksi. Niin. Sitä se on. Juuri näin. Mutta vaatii semmoista omanlaista kylmäpäisyyttä ja riskinottokykyä ja riskin sietokykyä. Että Joo, ja toki nykypäivänä on itsekin tässä kohtaa niin kuin edelleenkin mertsit tulee tuolta tekstiilimyynnin niin kuin kautta käytännössä, että se niin kuin kaikki tapahtuu sieltä, mikä on mun mielestä silleen kiva, että jos jotkut kuskit tai tällaiset miettii esimerkiksi niin kuin sitä oman niin kuin tavaran tai tuotteen tai paidan tai muun myyntiä, niin ilman muuta
kannattaa lähteä aluksi ehkä kokeilemaan sitä jonkun tällaisen palvelun kautta, että onko se tarvepaino nyt se oikea sana vai print on demand vai mikä se nyt onkaan. Niin no se on varmaan se print on demand on ehkä se, minkä ihmiset ymmärtää parhaiten, eli silloin kun se tilaat sieltä kaupasta sen paijan, niin se tehdään sulle. Just eli siellä valmistajalla on raakavarasto blankkohuppareita, joihin sitten painetaan sen tilatun brändin logo just sinua varten, että se on kustannusrakenteeltaan, niin se on sitten helppo. Toki kate on huonompi, mutta se on sitten taas huomattavasti riskittömämpi vaihtoehto. Ja mullakin on itse asiassa saman firman kanssa ollut keskustelua siitä, että siirtäisinkö sitten paitamyynnin sinne, mutta mulla on ollut nyt sitten tuon oman dropshippaus-sivun, eli sledterritory.comin kautta, niin sieltä on ollut nyt sitten teepaitoja ja kuuluttajahuppareita saatavilla, että minä olen sen sitä kautta sitten tavallaan tehnyt, että mutta katsotaan, aina kun olisi rajaton määrä aikaa ja rahaa, niin sitähän tekisi vaikka ja mitä, mutta valitettavasti välissä tätä on vähän niin kuin vasemmalla kädellä, takavasemmalla niin kuin touhuttu sitten tämän kaiken muun ohessa. Mutta nätistihän se meni. Joo, emme moiti siis. Täytyy olla tyytyväinen, niin kuin sanoin, niin kiitokset kaikille, ketkä on kaupoilla käyneet. Arvostan. Joo, kyllä se nätisti on mennyt, jos Hollywoodistakin tuotantoja tuodaan Jarkko Ylläsellä. On hyvinkin nätisti. Ja tuo, mitä mainittiin, että telkkarissakin näkyy, niin Latelan porukkaa pitää kyllä kiittää. Siellä on kyllä hienosti pietty mertsiä päällä, että se on ollut kyllä hauska nähdä. Ja nyt niin tuo Late ja Sarkun remppasarja, niin Sarkullahan on ollut pipo päässä, kun tuntuu kesää talvea siellä. Että se on ollut ihan oikeasti hauska nähdä kyllä. Että on ollut semmoista supporttia sieltä päin. Kiitokset myös siihen suuntaan. Pakko tähän, meille aika loppuu tietyllä tavalla kohta, vaikka tässähän menisi vaikka kuinka monta tuntia vielä, mutta mitkä on ollut ehkä, niin kuin, jos mennään ihan siihen sun kuuluttajauraan, niin mieleenpainuvin hetki tai semmoinen muisto, mikä sulla tulee mieleen? No kyllähän tietenkin varmaan tuommoiset niin ensimmäiset MM:t 2016 Jyväskylässä. Se oli varmaan niin semmoinen ensimmäinen iso arvokisa, mitä pääsi kuuluttamaan. Niitä on päässyt sitten kuuluttamaan useammat sen jälkeen MM:iä, mutta se on ollut komea tietenkin. Ja sitten erinäiset kisapaikat, niin kuin esimerkiksi tuo Itävallan Superliigan finaali, niin se oli, niin kuin näkyy, vettää vieläkin vähän niin kuin suun hymhyn. 2200 metrissä oltiin Wildkugelissa ja huikea paikka ja huikea reissu. Ja se oikeastaan se koko se suola, mikä siinä lajissa on, aikaisemmin sanoin, että tarinat, mutta se niin nivoutuu siihen oikeastaan niin ihmisten ympärille. Eli se snowcrossi-perhe, mikä siinä on niin se ihmisethän sen, niin sen tapahtuman ja lajin tekee, että niitä on noita huippuhetkiä, niin kisoja on ollut useampia, mutta kokonaisuutena, jos miettii, niin se lajin suurin rikkaus, mitä minä olen siitä saanut, niin on ehdottomasti ne ihmiset. Että tässä, mitä nyt on 2-13 vuoden aikana kerennyt ihmisiä tapaamaan ja tutustumaan ja ystävystymään, niin se on varmaankin se tärkein anti, mitä lajista on tullut. Kyllä se on, ja sitä se on varmasti myöskin niin kuin aika monelle väittäisin ihan niin kuin no kyllä. Ja mä kyselin tuossa yleisöltä myöskin, tai omilta seuraajilta kysymyksiä, ja seuraavaan kysymykseen ensimmäisen kysymyksen tulikin vastaus juuri, että mikä on siisteintä ja miten olet päätynyt. Siihen olet kerännyt jo vastaamaan, mutta miksei Myntoniin laiteta hoota? Myntonissa ei ole hoota. Se on vähän niin kuin, että mennään pelhoon, mutta pellossa ei ole hoota. Että pitää olla väylän varressa syntynyt, että sen tietää. Mutta se on se ainoa sana, missä eteläläiset osaa laittaa hoon oikeaan paikkaan, niin on Myntoni. No sekin on totta. Seuraava kyssäri.
jos NHL 25 pelaajalla on maalinteko 99, niin paljonko sillä on vaatimattomuus? 100. Terveisiä Dave-miehille. Voisin veikata, että olisiko jopa Rönö asialla, mutta joo, pelataan tuommoisella sekalaisella seurakunnalla NRiä ja pleikkarilla aina silloin tällöin, niin mulla on siellä pelaajan nimi on Kalevi Härkänen ja spekseihin olen pojille aina sanonut, että maalinteko 99 ja vaatimattomuus 100 ja jutut on sitten sitä tasoa. Kalevi Härkänen on semmoinen alter ego. Mulla on toinenkin alter ego sinne nimeltänsä Turo Upperkut. Että pistäkää nimet miehelle. Kalevi Härkänen ja Turo Upperkut. Turolla on myös veli Tero Upperkut. Mutta ei ehkä tästä sen enempää. Voi olla ehkä parempi, että nyt tähän ei lähetä. Nyt on niin hämärän olosta kamaa, että tähän ei lähetä. Pleikkarista hei, nopea. Sleddersi tulee konsoleille. No just katoin sun sosiaalisesta mediasta, että sulla oli joku hässäkkä. Kyllä, 20. päivä Sleddersin julkaisu pleikkarille ja Xboxille. Saattaa olla, että menee NRin pelluun vähäksi aikaa tauolle. Nimittäin huikea setti on jätkillä kyllä, kuinka ne on saanut sen siitä konseptista, mikä niillä alun perin oli, niin kasvatettua tuohon, mikä niillä on siellä valmistajia mukana. Kelkkamessulla kävi Liivailla väliin istumassa sohvalla huulipyörän, että mitä jätket touhua, että mikä homma. Ja ihan oli niin sanotusti stocked, niin kuin jenkkiläiset sanoo. Siitä uskon, että tulee iso homma. Ja katsotaan, josko siellä jossakin vaiheessa saattaisi kuulua tuttuja ääniäkin taustalla. Oi. Aika rajua. On se rajua. Hollywood. No joo, on tämä kyllä. Kuulostaa paljon paremmalta noin sanottuna. No niin se on. niin. Mutta 2 viimeistä kyssäriä. Ensimmäinen, väsyttääkö ikinä? Joskus joo. Kyllä tässä ihmisiä ollaan, se on ihan selvä, mutta sanotaan, että me olen siitä onnellisessa asemassa, että me saan tehdä töitä, mistä minä tykkään. Eli minä olen sillä lailla erittäin onnellisessa asemassa, että mulla ei, niin se töihin herääminen ei harmita. Ja rouva on opettanut minua nukkumaan paremmin, eli terveiset rouvalle, kiitokset siitä. Patistaa nukkumaan aikaisemmin, eli ei enää riekuta niin pitkään ja saadaan hyvät yöunet sitten siinä aikaiseksi, mutta joskus aina väsyttää, se on ihan normaali. Se on ihan ok. Viimeinen seuraajakyssäri Watercross-kiihareista. Milloin seuraava kisa Jarkolla viivassa? 2015 tuli viimeksi ajettua ja minä silloin sanoin, että minä ajoin 2 kilpailua kerralla, eli ensimmäisen ja viimeisen. Harju Henkka edelleen ainoa, kuka mulle on pärjännyt tuolla vetten päällä. Mutta minä olen oppinut, että never say never. Ei sitä koskaan tiedä. Mutta ei ole varsinaista sillä lailla pakottavaa tarvetta lähteä ajamaan, mutta saatamme joskus kävässäkin, me sitä pois sulje. Kiitos Jarkko, että pääsit vieraaksi. Kiitoksia, oli mukava. Mutta me lähden tästä vielä Pirssin rattiin tälle illalle. Siellä on Maija vilkkumaan taikassa ja souvarit Pirtukirkossa, niin siellä saattaa olla vielä actionia tälle kiiloon. Tämä on sitä yrittäjän vapautta, nuorukaiset. Muistakaa viitata koulussa ja lukea läksynne. Just näin. Kiitos Jarkko. Nähdään varmaan jossain kisoissa tämän vuoden aikana vähintään. Joo, vielä tälle talvelle vielä otapas. Tornion Toranda Openissa, Rovaniemellä SM-finaaleissa ja Mikkelin pyötin, mutta sinne en kerennyt huonostikaan. Sekin olisi ollut 4 päivän reissu, ei mitään chanssia lähteä niin pitkän. Mutta siellä joo ja sitten tietenkin kesällä vesirosseja ja vähän erämessuja siinä välissä ja Teiskosen vippiä Jyväskylän ralleissa ja vähän vaikka ja mitä. Pistäkää
kuuluttaja Instagramin seurantaa, niin pysytte suurin piirtein kartalla. Tai ainakin niin hyvin kartalla kuin mitä minä itse olen. Minä olen itsekään aina kartalla. Minä olen miettinyt, että missä tänä talvena on ajettu ja missä on oltu, mutta sieltä sen suurin piirtein saapii selville, että missä mennään milloinkin. Näillä mennään. Kiitos. Näillä mennään. Ja kiitokset Harrille vielä kerran hienosta podcastista. Keep up the good work.